tällä hetkellä niin pelaan Chrome B:llä. Voi jumaa, täyttää aina tänne. Painaa Chrome B:llä ja mukana on täällä on näin kaikki. Kepappi Keijo. Sattui tulla kanavalle, kun olin pelaamassa ja otin sen plattaan. Tämä meni myös livenautoksi, mutta se livenautoksi meni vituilleen. Tässä vaiheessa. Mä yleensä haluan ampua, jos mä menen tänne alas, niin tuosta ton talon koikeutta pois, jotta mä näen näistä pusikoista läpi tänne näin. Eli se on tällainen täys, mitä mä tuon yleensä yritän ampua. Vittu! Eli tällainen näin. Ja tää, aina, tää kun painaa tuon nautuksen päälle, niin tää aina hyppii tonne videossa. Ja sitten mä en saa siirtyä että mun kuvaa tosta pois. Se on tosi tyhmässä kohdassa, mutta... Jaa, chappe! Lähden haastamaan, koska se tuli yksi. Tässä yleisesti ottaen kannattaa mennä tälle puolelle, niin silloin täältä ei pääse ampumaan. Tää on erittäin idioottimaista, mitä mä teen, koska tuolta pystyy kaikkeen pommua. Eli jos chappeella on tukea, mä kuolen. Ja nyt ammuttiin hutiin tosta. Voi luoja. Spikki ampui sitä ja nyt päästiin tuolta. Niille ei voi olla tuolla intellä paljon, koska muuten mä saan paljon nostamaan. Nyt mä menen siihen kohtaan, mistä mä yleensä katson sen spottia tässä. Ja tästä toi talo on siis sellainen, minkä mä alaan pois. Mä yritin ampua sen aluksi tossa noin, nyt näkee paljon paremmin, mutta ei. Ei osunut. Sitten mä tosta pääsen pois ihan huvien urheilun kannalta, koska nyt ennen talolla tulee ketään. Ja saisin tietää, että siitä tuliko valoi vai en. Hänen laatu ei varmasti ole paras mahdollinen, koska osa tulee niin suoraan tuota mun kaiuttamista takaisin. Mutta en jaksa pitää edes tiennyttä. Ja edelleen. Nyt päästiin vapaasti tähän tulemaan. Ja keppikin pelaa tuossa Apple Artilla. Ja mulle komi ilmaa sen takia, koska mä komppasin aina sen tankin niin, ja sama matchmaking. Meillä on monta muutakin peliä, mutta niissä ei hirveästi ole näytettävää, niin tää nyt sattuu tulemaan sitten tuonne YouTubeen. Ja mä tulin valoihin ja mä epäilen tuolla on arjota ja aha, joku itse ampuu mua. Ja sit mä kiinnän täältä tänne näin ja mä täältä. Kato, FB tuli näkyviin. Ah, nyt mua ammutti takapäin. Tuossa näkyy toi viiva, että mua ammutti takapäin ja takaa. Niin, nyt pystyttiin haeksplosit putkeen, mä tää hakemassa se arjota pois. Mä en tykkää, että mä siellä takana ajoin. Ja täältä se löytyy, koska näkee, että se ampui takapäitä. Ei ihana päässyt ampumaan mua ja nyt se on kuollut. Tulipa vähän damakea. No, noin. Tämä B oli mun spotissa, mutta nyt se palaa. Ottaa vapaa teksku pois siitä. Okei, meillä on tullut tosi monta täältä mäestä ylös. Täältä näin. Ai kato, sieltä yksi. Hyvin noin osu noin lukkeita sitten. Nousa toikin. Nyt täällä on näin monta. Ja täällä on todennäköisesti yksi. Ei kannata jäädä mun hakemaan sitä. En näe sinne sitä hyötyä. Vaan lähden metsästään muita isompia kohteita. Ja tän Grombeli on tuonne puolelle tää liikkeestä ja heti liikkeen jälkeen ei tarkka. Nyt on osunut pientä rukkoja, en osu tuohon. Tai näin tuosta välikasta. Lähetäis katsotaan mitä löytyy. Tää osasto meillä piti hyvin hallussa tätä. Näin pääsi hyökkäämään täältä. Eli tää oli yksi sellainen winning key, että nää piti tän puolen täältä vai paljon alivoimalla. Sinne päin. Ui, ui! IS-3. Au, au, au. No niin, nyt sillä on muuta kiinnostavaa kohdetta, niin mä voin ammuskella sitä ihan alas tässä näin. Kato, kääntää mua kohti vielä. Ei kannata.
pääsin pyörittämään sen. Toi piercingi on vaan vittumaisesti. Toi tähtää mua, mä haluan. Menias läpi. Joo, sieltä tokaa killi ja sit loppuu vihut kesken. Kato, uusi tappo meille. Ja niin, huonolla damakella, mutta hyvä DPM. Tai toi laakia minuutissa. Joo, no mulla tää meni aika hyvin kyllä. Ja no joo! Tiivistä niiden damakeen. Kyllä, 6560 expoa. Base expoa 1300. Joo, se meni hyvin. Mä ammuin 7 laakia, joista 5 osuu. Katsotaan miten nyt lataa, kun mä vähän menen sen paremmin tämän ohjelman kanssa. Voi olla, että ollaan alusta niin kilsa jäljessä. Kun pistin tätä päälle, ettei siinä tuli vielä pilheä, niin noniin. Joo, äänet ei esimerkiksi ihan latautunut kunnon. No, saapa tuo. Pelataan sitä hiljaista bottia. Kiitos, kun se päällä. No, virkais sen takia aina tuonne suuntaan, kun mulla on töllössä tämä sama juttu. Niin nyt tosta tulee nopeammin se kuva tähän näin, tämän pelikuvan. En tiedä miksi, mutta tulee. Ja mä en tiedä, onko tämä fiksaa, mutta yleisesti ottaen, niin mä en jaksa jäädä tuonne toisen puolelle, vaikka taas ruvetaan ja siellä tulee etelää. Mä menin tänne, missä hevit on. Mulla ei ittää kumminkin tässä tiedessä, niin läpäsy. Oikein hyvin, niin näihin. Pysy hyvää paikallaan. Hölmö. Tosi hölmö, että mä en saa sitä läpittää. En ehdi enää ampumaan. Mä ehdin. No nyt näyttää siltä, että ne on kaikki tuolla toisella puolella. Melkeästi. Jäädetäänpä takaisin. Tuolla on toi kohta, mistä voi mennä läpi, jos siinä osuu, mutta en osu. Tämä on kyllä toinen. No joo, ei. Ei. Mä oon kyllä kaukana. Koska nyt ampumaan täältä itse asiassa. Ai vittu, ois pystynyt jopa, mutta... Tuolla on toi edelleen toi. Super, kyllä super. Ois pitänyt mennä jo tonne etelään. Tuolta vittaa toi A43, niin se ymmärsi kanssa saman idean. En pakko mennä tänne puolelle. Ei pysty oppimaan tästä. Nää paskaks. Lähetä saattu tota noin näytä veitsellä kippua. Se meni ihan nätisti. Noin. Mulla on IS-6 takana.
Mutta no, saatiin jotain aikaiseksi. 3 tappoa lyhyessä ajassa. Puolen vaihdolla. Ja toi IS-6 pääsi selustaan, mutta se oli ihan oma moka. Mutta mä sain pari pois, niin se riitti. Se riitti. Todennäköisesti tulee voitto. Ihmettelikö, missä iso osuma tuli, mutta se olisi IS-6 se osuma. Eli tällainen live-nauhoitus tähän väliin. Kautta tulisiko näitä lisääkin sitten. Nyt vaan toi IS-6 on suurin ongelma tuolla. Tämä voi itse asiassa vielä kääntyä kilpailuksi. Noin, mitä niillä on jäljellä? Niillä on kasa jo aika paljon. No meillä on kaikkea mahdollista. Mut meillä on itsellä IS-6, 2 lipeä, joo. Toi IS-6 on se, niin nyt tuolta. Sitten kun ei ole XVM, niin ei yhtään tavallinen ketään ei, mutta... Hyvä spikki on päässyt niitä selustaa tuolla etelässä. Se voisi olla ihan hyvääkin tuhoa aikaiseksi sieltä. No niin. Siinä olisi 88. Voi luoja näitä skoippeja, ne näitä ihan järkyttävää damakia. 5-6 vastaan 5-6. Meillä on 2 tähden missi, ja nyt se on kuollut toi toinen hissi. Tässä sivustaa pääsit ihan puhuttu. Mitäs täällä menee? Libertet vastaan. Libertet. Otan tuolla toi. KV2. Se jotain mieluummin siitä sopali tyyppi, mutta... No ei se oletakaan enää. Liberté hyökkäykseen. Mä en taas tankistele yhtään mitään. Mulla on sitten epla kyllä, mutta mä en tiedä, että toi. No niin, 3 on jo. No. Älä mene senkin. No joo. Nyt se tulee hakee. Ainakin niin minä tekisin. Ennen kuin tuu. X suoraa kylläkin sinne päätä. Korkuilu box. Ei kato se uudelleen tuolla uudessa. Ja nyt se puhuu. Box tag. It must die. Ah, tää näyttää tuolla tavalla niin kuin väikkäänä tuolla mini-appissa niin päällä maalle. Tähän on uusi tieto. Wow. Taas spikki, koska se on se nopein, että se todennäköisesti saa. Tuo 3-4 pelas hyvin kanssa, tajus, että minne kannattaa tulla ja missä kannattaa olla, niin keitset sille leolle. Näin. Katsotaan vielä, mitä mä sain tuosta ottelusta. Niin. Aha, täällä on joku tällainenkin menossa. Mä en tiedä, mikä tää on. No toi on ihan hyvä. Hyvä tollanen. No, Teams-koetuskin olen kovin korkealla. En. Aika vähän damakea sun muuta. Tää teki kyllä hyvin. Konfederitti, no ei mikä ihme. No 2 konfederittiä. 56 000 tuli. Ja sitten 3-kertaiset expot. Mulla oli sitten personalisille bonuksia käytössä. Ja sitten näitä näin. Niin, meillä on sitten klaanin rahavoa näitä päällä. Ja sitten mulla itellä vielä täällä päällä, niin free experience ja crew experience. Mutta tällainen siis ihan perus ottelu. Mikäs oli nappi? Ctrl V. Ei, nyt tuo käskitte minut tekemään jotakin medikkajuttuja, sitten mä kuolen. Mua vitutta oikeesti lähtee plattaan kaikkien kurvien kanssa, jotka pistää minut kuolemaan. Kuten me. No kun tyypit ei Stronkassakaan osa tehdä oikeita asioita, ne vielä randomeissa. Niin. Laput silmillä kuolema.
Näissä on niin paljon vauhtia, näillä voi kuolla nopeasti. Ekään puista kaupunki. Kiusatte minua. Tuli niinku, kuin kissa olisi ääkätty ääni. Mun mielestä me pitäis hakea Isse Nelonen ja ampua sitä. Makso mitä maksaa. Miks? Mä en mä tiedä. Elikkä se olisi meidän platta vastaan noiden platta. Voisit tuonne keskellä laukaksi ottaa, jos otat tulee näkyviin. Kyllä siellä joku on siellä mutkassa. Ei oo randomi, ettei siellä joku olisi. Eikö joku meidän ystävistä otti tuossa kuulla, niin sillä arveli. Käydäänkö hakemassa toi? Voihan me kokkeilla, mutta ei väkisi. Ammuin ohi. Noni. Älä yritä liikkaa. Joo, älä, ei mennä tonne. Hyi saatana. No kyllähän sen tiesi, että niitä on siellä, mutta kun halusit silti vähän kurkata. Joo. Törmällä. Au. Vittu kun ei osu. Minä haluan mennä keskelle, koska minä olen semmonen keskitien kulkija. Vaan rouha vähän. Joo, helvettiin täällä. Eevis Nelonen on keskitien takana, kyllä tää haisoo pahasti ohipeliltä. Se on aika täydellinen ohipeli, tulee olemaan monellakin. Jumalauta! Kun ei osu. Aika hyvä ohipelin määritelmä on kanssa se, että jos ei pysty vaikuttamaan matsin lopputulokseen millään tavalla, koska ei paikottaisi paskasti. Määrittää damaa kestää semmoista niin väliitä. Visnerolin keskellä. Jep. Kun sen saisi pois, niin pystyisi aika rauhassa tästä kaupunkiin menemään. Nyt pitää mennä, kun niin. Pääskö ampumaan sinikka yhtään nollasta? Eh. Oot ympyrässä, oot ympyrässä, pysy ympyrässä. Ei pakko nollata, riittää, että oot ympyrässä. Juu, hyvä. Hyvä. Kaikki on koti oppäin. Kyllä. Tyhmä seinää vielä.
Oi. Tässä on tullut hyvä otto, jos mä sanon jotain aikaiseksi tässä, niin kuin ei. Mä ammuin issi 7 kylkeä, issi 4 kylkeä, kummatkin dingi. Tarvitset tommoseen porvarivaunuun niin kuin joo, Arttu pelaa kyllä tyylikkäästi, täytyy sanoa. HV taisi olla. Arta. Eikö niin Arta, joo. Se on ihan just ladan saatu. Hyvä. Ai. Ei pystynyt niin alas ampumaan. KV4 takana. Ja palaa. Aikea, kakkonen takana, just hyvä. Tiikeri tulee sulle syliin. Joo. Pääsit just YouTubeen. Tällä ottelulla. Elää sano perkele. Top Gun vielä siitä, ei sentään. Ei. Mä en yritä väkisin pelata, mä otan, että se 5-0 tulee mieluummin tänne. Sori, vaikka kuinka pääsi YouTubeen, niin en halua lähteä pelaamaan lentämään peliä, mä pelaan voitosta. Joo, joo. Pääsit niinku nyt lähietäisyydelle tästä tankistakin vielä kuvaa. Joo. Niin, kyllä. Itseltä huono ottelu, mutta se ei haittaa mitään, niin tosta... Siltä hyvä nimi. Plus tätä tankkia, että en ole koskaan vielä olla mun videossa, niin... No niin, se pääsee vielä laukaisen. Piisnepaa kylkee, jos osuu. Ei sentään. Saimme sen teloin. Joo. Tuti. Vähän nyt tekee mieli haata jo. Siitä epäsulaa tulta roikkona. Nyt on kun olisi kuollut, niin ei sentään. Kuulat meidän loppu kesken, 18 hittiä jäljellä. Siitä vielä topkani. No onneksi ne tärkeät laukaukset meni läpi. Joo, ja täytyy sanoa, että niin kun itseltä tosi huono ottelu, mutta sulta tosi hyvä. Tuo oli melko peli se. Joo, oli. Mä dingasin vaikka kuinka monta ja siis voi luoja. Sä klassin tällä. Siis todella huono, mutta silta tosi hyvä. Joo, kyllä tää on sen arvoinen. Ei paras matchmakingi, mutta... Mä itse niillä on pari nopeeta. Eli mä en ehdi mäelle ilman niin, että veitset ja 13.90 ei raiskaan mua. Paitsi jos 5-4 männöö sinne, niin, niin. Vähän riippuu siitä. Mä lähden sinne päiten, mutta voi olla, että mä tuun hyvin nopeasti pois sieltä. Juu. Mä käyn sitten tupakalla, saa nähdä. 5-4 menee minä sinne. Shadow, onko tää joku tuttu? Kato, mulla on girlfriendkin täällä. Mm.
Tota noin. Varovaksin. Kyllä se tingasin. Oletko hyvä vai huono idea mennä? Huono. Niitä on monta, meitä on kaksi. Meidän pitäisi mennä jonnekin ihan muualle ja antaa niitten munien mäelle. Ehkä. Me ollaan tässä vähän niinku semmoista, että niinku paska saappaa. No on tietenkin nyt perillä. Juu, heti kun käsi sitten. Se minun viperut on vain, jos näyttää pahalta. Minä yritän tämän jahtingerin kanssa pärjätä, kun tämä on vähän. Tarvitsetko sä apua siellä? Ehkä. En. Semi saattaa kohta tarvita. En tiedä. Vähän pahankin liittyy. Siis toi pian tuolta moottorista pakko. Leinä tulee sieltä kyllältä. Ai pelkällä tuolla tuota HT-sotua. Ylhänä. Enpäs menekään ampua sitä. Sitten tässä kandeppia. Meitä pitää näitä täällä. Oho, Emil. Meillä rikkoi jotain. Pakko B yhdeksi.
Mä tehdään. Niin, et meinaat tuota B1-yksikköä, että mä sinne en töitä. Ai vittu, se VK oli edelleen siellä. Vielä se peukalo. No, mutta se oli konsonaatiota kumminkin hyvä ottelu. Ainakin mä uskon näin. Oh. Käppi, jes. Se ei itse jäätä. Ei, mutta ei kaksi siihen ihan voi käpätä. Senkö taisi olla muut sitten lähtee heimiin? Juu. No, IS kappas. Kakkosluokan merkki. Samoin. Eli tappiilla taas. Tää saa päältä kyllä tosi hyvä ottelu, jos haluaa niin kuin Acen. Tästä oli kakkosluokan merkki vasta. 40 tankkia. On kyllä kaksi ysiä, mutta kun mä ehdin pelaa niille ja noi ruplat niin... Joo, eikä, kun on niin paljon tankkeja, niin ei kannata pelata muut, kun niille puuttuu niitä tuplat. Sitten toivotaan, että mulla ei ammuta tykkitorni. Ei muuta, mutta mulla ei ole sitä isoa tykkitorni tässä vielä. Joo. Tai no, toivotaan, että mulla ei ammuta pistä. Mä menen varmaan kautta. Joo, mä käytän taas tätä hooldownia, niin tosiaan toivon, että ei uskalla. Ai, se on artia, niin ei se. Toi kuitenkin toikin torni aika kovaa. On tääkin aika kovaa. Ei oo tollakaan kovaa torni. Tai tykki joku. Thank you.
Ha? Ne tulee jo hanuriin. Tää ei ollu kauhean hyvä juttu. Joo, mä tuun sinne päin. Pitää! Ei tää ei oo itään. Mä jäin tänne yksin näkijä. Mä olis selvinnyt vielä Riamorekista. Ja base on captured melkein. Poi, tai siellä on porukkaa. Ah, mä olin valoissa. Jokin valotti minut. En tiedä mikä. Tuossa paistinpannu. Patriotti. Jeesus, mitä paskaa toi. Tää on ihan kiva. Mitä? Hyvin heitet vauhdista. Ei joo, vaan Zebra lähellä oltiin. Vitun patiotti. Mä en tiedä kumman kippuun mä lähtisin. Niin vitun potteja nää meidän pelaajat. Ai vittu, jos se kooveni. Sai sieltä, joo. Pääsi ampuun sieltä linjalta. Nää tää dingaa, tää 30. Huh, onneksi tuossa PPS saa. T30, nyt pääsi ampumaan, jos linja olisi. Joo. Linja olisi tykki toi, niin... Sit se olisi pelti. Sain. No. Sai, se kiva puteloi. No sillä taitaa olla niin kova läpäsi tossa, siis kun sillä oli iso tykki, niin se... Joo, kyllä se... ...läpäsee se. Kyllä toi läpi menee, toi on. Tuli katsomaan, mutta kun sinne päin tehnyt huitasta, niin se menee läpi. Joo. Se taas on ensimmäinen T32, se on mulla hyvä peli. Koskaan. Mitä mun mennä tekee? Kyllä mä menen pistää näkkiä kahvin, mä tuun ihan. Joo, ei kiertä.